Voit sä nyt kertoa, mitä me tehdään täällä? Ootan nyt, kun se on yllätys. Sä oot varmaan Markuksen sisko. Markus, käyt sä hakemaan kahvit? Olis. Mut sitähän se kuoli. Mä oon kuollut. Joo, mutta... Se ampui itsensä. Kolme pulloa. Pitäisikö sulla lähteä putsaan ne vessat? No noin. Ja sit sano, ranteet auki! Ranteet auki. Mä en tajuu. Siis mikä klikkaantuminen? Heti kun mä sanon jotain, te ootte heti mua vastaan. Aina. Ei ollu. Ei niin.